2025 konepäivät starttaa tammikuun 24.–25. päivä Kuopiosta, Kuopion konepäivillä, ja Rotaattor on vahvasti mukana. Kerropa Vesku vähän, mitä kaikkea Rotaattorilla on tarjolla. No, konepäivät alkaa tältä vuodelta Kuopiosta taas, ja näytillähän on meidän edustamia merkkiä Hitatsia, Pelliä, Metsoa, Hansan Rukkia. Meillä on siinä hyvä kattos. Viime vuonna lanseerattiin koeajo kenttä. Minkälaisen palautteen se sai ja jatkuuko se tänä vuonna? Joo, se sai hyvän palautteen. Se oli todella menestykäs homma ja jatkuu tänä vuonna. Koeajossa on Hitatsin ZX95, 250 telä-alustaisia ja 155 pyöräalustainen. Ja omien tuotemerkkien lisäksi löytyy paikalta totta kai myös yhteistyökumppaneita ja näyttelyasettajia. Joo, niitä on hyvä kattaus kanssa, että siinä on HR Mentoria esimerkkinä ja Novatronia ja Rototilttiä ja Leikaa. Täksi vuodeksi konepäiville Rotaattor on tuonut uuden VIP-jäsenyyden, eli teidän kotisivuilla voi rekisteröidä VIP-vieraaksi. Joo, sinne kannattaa rekisteröityä, että siinä pääsee muun muassa tehasmatkan arvontaan ja lukuisia muita etuja. Muun muassa Vellin ääreen pääsee sitten. Eli tammikuun 24.–25. päivä suunnaksi Kuopio ja Rotaattor. No, tervetuloa.